perinteet ja muut asiat ovat monesti arvokkaita, ja siksi onkin ihan hyvä muistaa, että vaikka minä esimerkiksi usein puhun arvokonservativismista ja jostain tämmöisestä naurettavuudesta, mitä liittyy vaikka kansallismielisyyteen tai kristillisyyteen, niin se on yleensä aika helppoa tiivistää tavallaan sillä lailla, että maahanmuuttokriitikot ovat jotain mieltä ja kristityt ovat jotain toista mieltä tai no, mahdollisesti ovat samoja ihmisiä ja niin edespäin. Joskus on syytä nostaa esiin tämmöisiä tilanteita, jotka ovat hieman erilaisia, siis sillä tavalla, että ne eivät ole niinkään yhteen tiettyyn mielipiteeseen sidottuja systeemeitä, vaan niiden takana on enemmän jonkinnäköinen tämmöinen tausta-asenne, joka sitten mahdollistaa jos jonkinlaista. Ja tämä asenne on sellainen, että siitä mahtavan esimerkin saa tämmöistä kristillisestä keskustelusta, eli tuoreesti tuonne kotimaahan kirjoitti tämä Juuso Hämäläinen siitä, että miten kristillisiä arvoja nykyään niin halveksutaan ja vihataan, ja hän näkee, että syynä on se, että kristityt kieltävät erinäköistä syntistä ja perversia toimintaa. Että koska kristitty sanoo, että hyvä on hyvä ja paha on paha, niin tämä on se syy, minkä takia kristinuskoa vihataan. Mutta tämä tietysti on aika erikoinen näkemys ja on aika selvää, että tällaisia näkemyksiä tulee lähinnä kristityiltä, sillä jos nyt oikeasti katsotaan, että mitä nykyään tapahtuu uskontokritiikissä tai niissä liberaaleissa homomyönteisissä arvoissa, joita Juuso Hämäläinen perinteisesti on dissannut, niin niissä nousee esiin se, että ei, kristinusko ei vihata sen takia, että kristinusko sanoo, että paha on pahaa, vaan sen takia, että kristinusko pitää hyvänä ja soveliaana käyttäytymisenä sellaisia asioita, joita sitten halutaan kieltää ja moralisoida. Eli jos me esimerkiksi nyt katsotaan näitä nykyajan woke-kohuja, mistä Hämäläinenkin niin mielellään usein tuohtuu, niin joo, niiden takana on yleensä ottaen se sävy, että hei, meillä on joku arvon fyysikko, joka sanoo N-sanan televisiossa. Ja sitten on jossain Afrikan tähtipelissä jotain arvoja, ja siitä pitää sitten keskustella. Tämähän ei nimenomaan ole sitä, että me halutaan tehdä pahaa, vaan kyllähän tässä on selvästi tällainen moralistinen pohjasävy. Joku voisi jopa sanoa, että tämä on tämmöistä maallistunutta kansanuskontoa. Jotkut näin sanovatkin, että tietysti se on vähän se, että miten se uskonnon määrittelee sitten. Se on vähän semmoinen oma ongelmansa, mikä tavallaan on tässä tämän homman ytimessä. On nimittäin aika mielenkiintoista huomata, että jos jotakuta kieltää käyttämästä N-sanaa, niin siinä vaiheessa sitä ollaan kieltämässä sanoja, mutta sitten toisissa tilanteissa niin tulee vastaan kaikkea ihmeellistä. Eli tänään ihan oikeasti oli jonkinnäköistä verkkokeskustelua semmoisesta aiheesta, kun että on ajateltu joissain paikoissa, että olisi hyvä, että tuetaan naisia ja tyttöjä sillä tavalla, että ruvetaan kustantamaan tai auttamaan kustannuksissa, joita tulee näistä kuukautisiin liittyvistä tarvikkeista. Ja nehän on tosi ankarasti verotettu materiaalia ja ihan kohtuullisen hinnakasta materiaalia Suomessa. Ja tavallaan voit valita, että juotko sinä kaljaa tai poltatko sinä tupakkaa, ja näitä voi olla ihan hyväkin kontrolloida tämmöisellä korkealla verotuksella, mutta viimeksi kun katsoin, niin ihminen ei tavallaan päätä sitä, että menstruoiko hän. Toki siis tietysti jollain rankalla dietillä ja muulla vastaavalla saa tietysti tapahtumaan asioita, mutta näin niin kuin yleisenä sävynä on se, että jos haluat pitää itsesi normaalisti terveenä, niin keinot on aika rajallisia ja vaikeita. Ja sen takia sitten haluttiin tukea, ja tämä asiahan ei ollut semmoinen, että tämä herätti paheksuntaa, vaan se ilmaisutapa. Eli tämä oli ilmaistu sillä tavalla, että menstruoijia ruvetaan tukemaan. Ja tästähän nousi sitten semmoisia kommentteja, joissa nimenomaan sanottiin, että tällehän olisi oikea sana, kyllähän ne ovat naisia. Ja mielenkiintoista kyllä jossain määrin on ilmeisesti pikkasen joku arvokonservatiivi jossain vähän saanut jotain tietoakin, sillä nyt he niin kuin tietää, että se ei ole sisäisesti ristiriitaista sanoa, että esimerkiksi transmies on mies. Ne vaan väittelee, että no se transmies on
kenties gendermies, mutta se on sitten joka tapauksessa biologisesti nainen, ja sitten se keskustelu halutaan siirtää siihen, mutta se on kuitenkin biologisesti nainen, että seksi on muuttamassa. Mikä on silleen, että jotkut parhaimmista pääsee tuolle tasolle, se ei ole kovin paljoa, mutta se on paljon enemmän kuin mitä tuolta porukalta ikinä odottaisin. Mutta tämä ei ole niin hauskaa kuin se tosiaan, että siellä sitten väännettiin just siitä, että no niin, että käyttää tuollaista menstruoija-sanaa, että milloinka sitä ruvetaan puhumaan ejakulojista ja muusta vastaavasta. Tietysti on vähän ongelmallista, koska no, se yritys on tietysti se, että vaan mies ejakuloi, mutta sekään ei niinku pidä välttämättä paikkansa, että on tämmöinen hyvin voimakkaasti vaikeuttava näkökulma, missä ei otettu ehkä ihan kaikkia yksityiskohtia huomioon. Mutta henki on kuitenkin silleen selvää, että niin kuin nähdään selvästi, että koska nämä ovat biologisia naisia, niin sitten ne on oikein käyttää sitä naissanaa. Mutta tässä vähän pistetään tavallaan se kärry siihen hevosen eteen, eli tehdään tämmöinen kehäpäätelmä siinä mielessä, että ensin sanotaan, että jotta jotain voi saada sanoa naiseksi, niin sen täytyy tapahtua tämän biologisen sukupuolen kautta, mutta tästähän ei tietenkään ole kysymys, koska ne sanat on vaan sanoja. Ja tässä mielessä mä näkisinkin, että on aika mielenkiintoista, että ne hyökkää tätä menstruoija-sanaa vastaan, koska menstruoija-sana on hyvä. Se on faktuaalinen, se ei ole biologisesti epätosi, siinä ei ole mitään asiavirhettä. Ja sitten jos me ruvetaan aina miettimään naissanan käyttämistä, niin siihen liittyy sitten poliittis-ideologisia skismoja. Ja se, että kutsutko sinä transnaista naiseksi? Tai että sä rupeat tukemaan naisia ja sitten kuuluuko sitten muut ihmiset siihen mukaan kuvioit. Esimerkiksi sulla on tämmönen prosessissa oleva, biologisesti oleva nainen, jolla sitten vielä on kuukautiset, niin kuuluuko hän tähän avun piiriin ja muuta tällaista. Nämä on ihan suoria tämmöisiä käytännöllisiä kannanottoja. Ja näillä tavallaan suoraa otetaan kantaa silloin siihen, että millä tavalla kukakin sitten saa itsestään mitäkin sanoa ja muuta vastaavaa. Eli siinä isketään tavallaan siihen suoraan, että kun on erimielisyys tästä naissanasta ja se vika on retorinen, jopa sillä tavalla, että se Richard Dawkins tietää, että se on retorinen. Että se halutaan tavallaan ohittaa se kiista, joka on tavallaan aika laajasti hävitty suoraan sanoen. Elikkä se semmonen, sinä rikot biologisia tosiasioita vastaan ja ne ihmiset on hävinnyt. Ne ihmiset on väärässä. Niillä ihmisillä on retorispoliittinen agenda. Se ei ole mitään tiedettä. Todennäköisesti ne ihmiset ei edes tiedä, miten tiede toimii. Se koko se idea tavallaan menee just siihen, että ne niin rupeaa kieltämään sanoja, jotka ei ole epäkohteliaita, jos ei ole asiavirhettä. Ja tää on jotenkin ihan eri asia kuin se, että ei saa enää edes neegeriä neegeriksi sanoa. Okei? Ne on kieltämässä sanoja. Oikeesti. Ne ei vaan sano sitä sillä nimellä. Ja tää tavallaan niin herättelee sen just, että näillä on tämmönen kauhean kova tarve itse kieltää niitä sanoja ja määrätä se, että miten puhutaan. Ja tää itse asiassa on se, minkä kanssa mulla on varmasti paljon ongelmia, koska konservatiivit vaatii tietynlaisia sanavalintoja ja tietynlaista viestintää. Se on melkein jopa niin, että ne kestää erimielisyyttä paremmin kuin sitä, että asiasta puhutaan vääränlaisilla sanoilla. Eli esimerkiksi mun tapa puhua oli ilmeisesti sellainen, että se on äärimmäisen ärsyttävä ja heitä raivostuttava. Että mä puhun totaalisesti väärällä tavalla ja sit mulla on just se, että kaikki puuttumiset, että miksi sinä käytät tuollaisia, eihän sinulle pakko puhua tuolla tavalla jutut. On tavallaan semmoisia, että mä vaan niinku räyhään niille takaisin siitä. Sitten ne on silleen, että mitä sä itse oot ilkeä, itse et yhtään kestä ilkeyttä, mitä helvettiä. En mä oon niitä yleensä ottaa niiden kommentteja poistanut tai mitään muuta päinvastoin. Mä oon sanonut mielipiteen asiasta, ne on sanoneet mielipiteen mun viestinnästä. Mä olen sanonut oman hyvin suoran mielipiteeni siitä, että mihinkä he voivat tämän heidän kommenttinsa työntää. Ei se ole sensuuria, se on kritiikkiin vastaamista kritiikin kritiikillä. Se on sananvapautta. Et ei mulla ole mitään semmoista, että minä tykkään lyödä, mutta en tykkää tulla lyödyksi. Mä tuun lyödyksi ja mä lyön takaisin. Ja jos sä et tavallaan ymmärrä, että joku tietty käyttäytymismalli on mulle loukkaavaa ja se on niinku lyömistä, niin no, sä harrastat sitä ja toistat sitä
mä katon, mikä on mulle lyömistä, koska minä olen se osapuoli siinä keskustelussa. Mulla on jokin painoarvo ja mulla on ne reunaehdot. Jos sä käyttäydyt mulle tietyllä tavalla, niin se on de facto tässä nyt tämän kuvainnollisesti lyömistä. Jolloin jos mä koen, että se on lyömistä, niin mä lyön takaisin. Piste, period. Ei sillä ole mitään väliä, miten se sun mielestä on, koska sä oot kommunikaatiossa myös mun kanssa. Jos se ei kiinnosta, katkaise yhteydet, niin mäkin haluan tehdä teidän kanssa. Elikkä tää on just se, mitä ne ei niinku tajua. Koska niille se juttu on just se, että asioista täytyy niin sanotusti puhua niiden oikeilla nimillä. Tää on itse asiassa semmonen hauska asia, että ne niinku puhuu just siitä, ne sensuroi, ne kieltää sanoja. Mut ei, kun ne nimenomaan vaalii kaikissa tapauksissa semmoista äärimmäisen oikeaoppista puhetta. Ja tää on semmonen, että tää ei niinku sitoudu pelkästään arvokonservatiivismiin tai kristittyihin, vaikka niistä nyt näitä esimerkkejä onkin helppo saada. Mikä tässä on tavallaan tämmöinen yleinen asenne, joka on osittain semmoinen, että se kyllä korreloi selkeästi joidenkin tällaisten poliittisten yleiskeemojen kanssa. Että se on vähän niin kuin konservativismi, että se ei tavallaan koostu siitä, että ootko sä kristitty vai et, niin tiukasti kuin voisi luulla. Mutta sillä on kuitenkin semmoinen tietty sisältö, joka on tavallaan konsistentti ja ymmärrettävissä. Ja samalla tavalla sekin, mitä mä tässä nyt yritän ajaa ja selittää ja sepustaa, niin on just se, että näiden takana on semmoinen yleinen asenne, joka on siis vähän niin kuin se konservatiivismi, mutta se on vielä enemmän. Eli se konservatiivismi on vaikka maahanmuuttokritiikille sama, niin tämä yleinen asenneongelma on tavallaan se, mitä mä yritän tässä kaivaa. Ja se on sitten vähän niin kuin se konservatiivismi on tälle asenteelle samaa kuin mitä se maahanmuuttokriittisyys on arvokonservatiivismille. Eli kyllä ne usein kulkee yhdessä, mutta ne ei ole niin välttämättä yhdessä. Ja siinä on semmoinen hyvin jännä juttu, mutta se on niin pakko ottaa. Ja mä näenkin tämän just, että tässä on semmoinen yleinen teema, joka on siis se, että nämä kaverit sanoo, että miten yhteiskunnan pitää pelata ja miten kaiken pitää mennä. Ja sitten ne ei hyväksy edes sananvalinnassa lipeämistä siitä normaalitavasta. Eli jos se perinteinen ongelma on ollut se, että on esimerkiksi katsottu rotua, niin on katsottu ihon väriä eikä sitä content of the characters. Niin nämä kaverit katsoo sitä retorista tasoa ja sitä, että minkälaisilla sanoilla sä viestit. Ja sit tavallaan ne unohtaa täysin sen kontentin, minkä sulla on siinä sun sanomisen sisällössä. Et ne ei niinku osaa analysoida ilmeisesti, että mitä heidän kanssaan erimieliset tahtoo. Ja sit syntyy semmonen asenneilmapiiri, jossa ne selittää, että totta kai sä oot ateisti, koska sä haluat tehdä syntiä. Silleen okei. Okay. Mä luulen, että se on aika monella vähän samalla tapaa kuin mullakin, että suurin syy olla olematta missään tekemisissä erinäköisten tämmöisten esimerkiksi kristillisten toimijoiden kanssa, niin ei ole ollut välttämättä se, että haluan tehdä pahaa, koska jos mä olisin kristitty, niin mähän saisin ne anteeksi. Kyllä se on enemmän just se, että ne saa anteeksi ja sit ne tekee niitä. Ja mä oon havainnut just sen, että kristillisissä yhteisöissä tapahtuu just niin pahoja asioita, kun niiden annetaan tehdä, riippumatta historiallisesta ajasta. Et se on vaan fakta. Et ne on just niin kauheita, kun niiden annetaan olla. Ja sen takia niitä vastaan pitääkin pistää ja niillä on pistettävä ne rajat, koska jos sä et pistä niille niitä rajoja, niin niitä rajoja ei ole. Ja sit tapahtuu ihan kaikkea. That's the thing. Tällaiset oivallukset on erityisen tärkeitä, koska ilman tällaisia on todella vaikeaa varmasti ymmärtää niitä ihmisiä, jotka selittää just sen, että ne sanoo, että nykyaikana niin moni on alkanut nojautumaan tämmöisiin älyllisiin konstrukteihin, jotka eivät ole tieteen todistamia, jotka ovat hirvittävän naurettavia ja hölmöjä, ja tämä vokekulttuuri ratsastaa tämän ympärillä. Ja sitten seuraavassa lauseessa ei samanlaisena, vaan parempana asiana ja ratkaisuna tähän ongelmaan ruvetaan tarjoamaan tieteen ei todistamaa jumalakonseptia ja kristillisiä arvoja. Arvomaailmoinen, jotka on vähintään yhtä sensurista ja se kuin woket ikinä. Ja tämä on tärkeä muistaa. Päivi Räsänen muistetaan ei-sanan sanojana. Ei se ole mikään sananvapauden ystävä ollut ja turhaa kuvitella, että siitä koskaan sellaista tuliskaan. Päivi Räsänen ei edes tiedä, mitä sananvapaus on. Ja tämä niin kuin herättää just sen, että arvokonservatiivien näkemyksiä on vähintään yhtä vaikea ymmärtää, kuin arvokonservatiivit ymmärtää meitä, suoraan sanoen. Mutta
se ymmärtämättömyys on erilaista, eli selkeästi esimerkiksi Juusolla ei ole todennäköisesti terveen ihmisen empatiaa tai jotain, se ei, tai sillä ei ole tervettä empatiaa hänen poliittisiin vihollisiinsa tai jotain. Siltä puuttuu täysin halu kuunnella, mitä toiset sanoo. Hän lakkaa täysin ymmärtämästä, tai sitten hän keksii ihan helvetin hämäriä kielipelikikkailuja, joilla hän niin kuin vääntää sun sanomiset sillä lailla, että se sisältö on jotain, mitä sinä et todellakaan tarkoita. Eli tämä tämmönen olkiukottamisen reifikaation henki on hyvin vahvana. Ja tämä on semmoinen, että jotenkin tämä reifikaatio nousee esiin tässä argumentatiivisessa keskustelussa just tässä yhteydessä. Et ilmeisesti se on se työkalu, millä tämä tämmöinen kyvyttömyys asettautua toisen ihmisen asemaan sit käytännössä sovelletaan. Et se on se yksi tärkeimmistä älyllisistä työkaluista, eli olkiukottaminen ja reifikaatio. No tietysti ne on vähän lähisukuisia asioita, eli molemmissa on tavallaan tämmöinen ekvivokaation henki esimerkiksi taustalla tai muuta vastaavaa, eli niissä on tällaisia yhteisiä loogisia päättelyvirheitä takana. Ja tämä tavallaan nostaa just sen, että kun on niin kuin vaikea ymmärtää arvokonservatiivia, niin se johtuu yleensä just siitä, että sun on aika hemmetin vaikea ymmärtää semmoista ihmistä, jossa vaikeinta on se, että miten se ei vieläkään kaikkien vuosien vääntämisen ja tahkoamisen jälkeen tajua, että ihmiset esimerkiksi ei ole ateisteja sen takia, että ne saisivat tehdä syntiä, vaan sen takia, että ne vittun kristityt tekee koko ajan pahaa ja sitten ne saa sen anteeksi pyytämällä anteeksi Jumalalta, eikä niiltä uhreilta, joiden mieltä tai elämää tai muuta ne on pahoittaneet. Että niin kuin Juuso Hämäläiselläkin on vähän semmonen, että ei hänellä armo ja anteeksanto kyllä kulje hirveästi veressä. Että se onkin aika hupassa, että sehän tosiaan vähän viritteli oikeusjuttua tuossa yhdessä vaiheessa minua vastaan, koska minä sanoin, että hän on pullusu. Mä sanoin sitä pullusuksen jälkeen, kun se itse kutsui, että mä oon työtön ja en varmasti tee sitä työtä, mitä sanot, että teet, ja teki siitä isoja blogauksia ja muita vastaavia. Ja se yritti luusaroittaa mua niin kuin pitkään. Ja mä oon aivan varma siitä, että kun hän itse lesoili yhdessä viestissä, että hän ei ole 25 vuoteen tehnyt CV:tä, niin jos mä sen sanoisin, niin kyllä se olisi sen vääntöön, että 25 vuotta oot ollut työttömänä. No, mä väännän samaa peliä sitten takaisin, koska mä oon se ihminen, joka ymmärtää just sen, että mitä logiikkaa ihmiset käyttää, ja sitten mä vaan käytän sitä samaa logiikkaa ja yleensä käännän sen terminologian sitten vaan niinku poliittisesti päikseen, eli se taustalogiikka ja se asenne on sama. Et jos mun sisältö ärsyttää, niin se johtuu siitä, että arvokonservatiivit on ihan saatanan ärsyttäviä. Which is fact.